Tänä iltana olemme päättäneet myös tässä juurikin nyt, että mummo-tunnelista pitäisi löytyä sopiva pylly. Eli sellainen kiva Peppu. Mille Peppu on kiva? Okei. Okay. No niin, hyvä meininki. Sillä ei ole mitään väliä, onko se pieni vai iso pylly Peppu. Kunhan se liikkuu hyvin. Joo. Koska seuraava kappaleen nimi on J-Lo. J-Lo pylly. Joka ikisestä lähimmäisestä.
Sitä ei vaan oikeesti ymmärrä. Muuta kuin sitten, kun tulee semmoinen hetki, että rupeaa oikein miettimään kunnolla. Mutta sekin on erittäin käsittämätöntä, että meissä jokaisessa asuu pieni neiti kruunu. Kuitenkin! Onko se tässä? Onko se tässä? Meitä on monta kaunista neiti kruunia tänä iltana, joten ei muuta kuin hyökätään neiti kruunin matkaan. Ha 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 ha.
寂しい夢が何もぬかどうぞこんな楽しいのおろか一人にすればいいか景色お待ちつせずばしたあすけそういったクリアなビーチに入り合いしてこんなにも悲しみかバチェな出来上がりうまバラダン一番この気持ちに笑え Oh, no, no.